Moikka vaan kaikille. Mä oon Hautama Aleksi ja toimin meidän yhdistyksessä nuorisotiimissä ja hallituksessa varapuheenjohtajana. Ja tänään mun on tarkoitus kertoa vähän mielenterveysasioista näin sairauden näkökulmasta. Aiemmin myös kerroin mun kokemuksista sairauden kanssa elämisestä lapsen näkökulmasta siis, joten paljolti suuri osa mun tarinasta löytyy kyseisestä videosta, jos kiinnostaa se käydä katsomassa, niin löytyy meidän yhdistyksen kanavalta. Ja siinä jo sivusin jonkin verran näitä mielenterveyden haasteita, mutta ne olisi tarkoitus kertoa niistä vielä vähän tarkemmin. Eli lyhyen läpikäynnin käyn siitä mun lapsuuden tarinasta, mutta pääosin keskityn enemmän näihin aikuisiällä olleisiin tai aikuisien kynnyksellä olleisiin mielenterveysasioihin. Eli sairastuin 9-vuotiaana, oli suhteellisen rankka tämä sairaustaival ja totta kai lapsena se vaikutti hyvin paljon siihen kehitykseen. Kävin läpi paljon tunneasioita, mitä en silloin pystynyt edes käsittämään. Ei yksinkertaisesti riittänyt ymmärrys pohtia niitä asioita, eikä myöskään jaksaminen, sillä sehän oli paljon selviytymistä päivästä toiseen. Ja pitkälle mä selvisinkin. Eli mä aloin oikeasti pohtimaan näitä asioita vasta lukioikäisenä, kun vuoden muita myöhässä olin lukiohan päätynyt omasta tahdosta tietenkin. Ja sitä ennen mä olin kyllä aina saanut puhua tunteista. Tavallaan tunneasiat oli mulle helppoja, ne oli mulle tuttuja, äiti oli aina antanut luvan puhua tunteista, mutta ne sairauden mukanaan tuomat tunteet, asiat, ne oli sellaisia, mitä mä en ollut pystynyt käsittelemään. Ja se on niin hullua ajatella, että vasta 10 vuotta siitä, kun mä sairastuin, 10 vuoden jälkeen mä oikeasti aloin hyväksymään mun sairautta. Ja mä luulin, että mä olin hyväksynyt se jo aiemmin. En mä ole ikinä piilotellut mun sairautta, mutta tajusin, että en mä ikinä ollut täysin avoinkaan. Mullahan siis meni hyvin, kun mä lukioon pääsin. Silloin oli elämäni huipulla, koska mä pääsin takaisin normaaliin elämään, ihmisten ympäröimäksi, takaisin kouluun. Ja kaikki tuntui menevän hyvin, mutta oli paljon asioita, mitä mä olin menneisyydessäni jättänyt käsittelemättä. Asioita, jotka mä olin vaan lakassut maton alle silloin, kun meni huonosti, niin siinä ei ollut energiaa käsitellä niitä. Ja silloin, kun meni hyvin, niin ei niistä halunnut puhua. Miksi mä haluaisin käyttää aikaani asioiden miettimiseen, niiden ikäviä asioiden miettimiseen, kun vihdoinkin mun ei tarvinnut miettiä niitä jatkuvasti. Ja ensimmäinen vuosi lukiosta meni hyvin. Sain uusia kavereita, elin normaalia nuoren elämää. Totta kai sairaus yhä edelleen oli siinä taustalla. Yhä edelleen oli niitä oireita, puhumattakaan siitä, että mä olin silloin 14-vuotiaana joutunut hätäleikkaukseen, missä paksusuoli poistettiin kokonaan. Vähän peräsuolta vaan jätettiin. Niin se aiheutti omat oireilunsa. Eli en mä tietenkään terve ollut. En mä voinut sanoa olevani niin sanotusti normaali. Mutta elin silti niin normaalia elämää kuin mitä mä pystyin elämään. Ja se oli ihanaa elää taas muiden kanssa, mutta se toi omat haasteensa. Se, että mä en ollut kehittynyt tai kasvanut siinä ympäristössä, missä muut, oli se, että mä pystyin elämään taas sitä niin sanottua muiden normaalia elämää, niin ei se ollut mun normaalia elämää. Mä olin tottunut kipuiluun, vessassa ramppailuun, sairaalassa olemiseen, niihin kokeisiin, labroihin, kaikkeen. Ne oli sitä mun normaalia, joten se muutos oli hyvin suuri. Yhtäkkiä luopua suurimmasta osasta niistä. Ja tajuta se, kuinka erilainen mun elämä oli ollut. Se, että mä en ollut päässyt kasvamaan muiden kanssa. En mä silloin osannut sitä miettiä, että mä elin erilaista elämää. Se vasta konkretisoitu siinä kohtaa, kun mä tajusin, millaista mun elämä olisi voinut olla. Ja kuinka päällepäin helpolta muiden elämä näytti. Vaikka siinä kohtaa mun elämä oli
helpottunut huomattavasti niistä akuuttiajoista, niin totta kai mun sairaus eli mun mukana. Ja siellä lukioskin ollessa, kun mä katsoin ympärilleni, niin mä näin vaan terveitä nuoria, keillä ei ollut mitään huolia elämässä. Totta kai jokaisella heistä varmasti oli omat haasteensa, mutta en mä sitä niin osannut ajatella. Ainoa, mitä mä tunsin, oli yksinäisyys siitä, että mä itse joudun kamppailemaan näiden ongelmien kanssa ja muut saa vaan elää normaalia elämää. Ja en mä siinä kohtaa ikinä ollut tavannut toista sairasta, mitä nyt ohimennen jossakin sairaalassa tietenkin nähnyt, mutta en mä ollut ikinä päässyt esimerkiksi keskustelemaan toisen ihmisen kanssa, kuka kävisi samoja asioita läpi, mitä mä kävin. Ja totta kai mä tiesin, että maailmasta löytyy muitakin sairaita, se, että en mä yksin ollut mun sairauden kanssa. Mutta siltä musta tuntui, että mä olisin yksin. Ja pikkuhiljaa, kun nämä asiat, tajusin sen mun erilaisuuden, niin myös mun mieli alkoi kärsimään. Se alkoi hiljaa se, että mä aloin tuntea alakuloisuutta, vähän masentuneisuutta, mutta mitä enemmän mä koitin taistella sitä vastaan, niin sitä enemmän se puski päälle. Se, että eihän mä pystynyt pakenemaan enää niiltä tunteita lakasemalla niitä maton alle, vaan siinä kohtaa ainoa asia, miten mä olisin päässyt niistä läpi, olisi ollut kohdata ne, mutta en mä tuntenut, että se olisi yksi vaihtoehto. Vaikka mä silloin kävin puhumassa psykologille, puhuin myös kavereille niistä mun tunteista, niin siellä oli silti paljon tunteita, mitä mä en uskaltanut myöntää. Siellä oli katkeruutta, vihaa, kateutta, kaikkia sellaisia negatiivisia tunteita, joista mä ajattelen, että jos mä myönnän ne, niin mä olisin ne tunteet. Mä olisin vihainen ihminen, mä olisin katkera ihminen, mä olisin kaikkea sitä. Vaikka eihän se niin todellisuudessa mene, mutta sitä mä ajattelin, että mä en pysty myöntämään niitä asioita. Ja pitkään mä sinnittelin, mutta pikkuhiljaa mun mieli meni vaan huonompaa ja huonompaa kuntoon. Ja jossain kohtaa mä en enää uskonut siihen, että mulla voisi olla onnellista tulevaisuutta. Mä ajattelin, että mun sairaus kahlittee mun elämän, että se ei mahdollistaisi nautinnollista elämää. Mä en pystyisi tekemään niitä asioita, mitkä tekee mut onnelliseksi. Mä en pystyisi löytämään sellaista työtä, mitä mä pystyisin tekemään. Mä en pystyisi opiskelemaan, mä en pystyisi harrastamaan, mä en pystyisi saamaan sellaisia ihmissuhteita, mitä mä haluaisin mun sairauden takia. Ja se oli kauhea tunne, sillä se sairaus, mä silloin jo tiesin sen, että mun sairaus, ne asiat, mitä mä en ollut käsitellyt, niin ne aiheutti sen mun masennuksen. Ja vaikka mä tiesin sen, mistä se johtuu, niin kun mä yritin pakoilla sitä, niin sehän vaan pahenti asioita. En mä pystynyt oikeasti pääsemään niitä asioita ikinä pakoon. Se, että minne ikinä mä menisin, niin totta kai mun sairaus kulkisi mun mukana. Se olisi aina osa mun elämää. Ja se oli vaikein asia mulle hyväksyä, myöntää se, että mun vaan pitää elää mun sairauden kanssa. Pitkän ajan myötä, siinä kun lukion toinen vuosi alkoi ja meni eteenpäin, niin mun vointi vaan huononi ja huononi. Ja lopulta se oli siinä pisteessä, että mun sairaus oli ensimmäinen asia mun mielessä aamulla, kun mä heräsin, ja viimeinen ennen kuin mä menin nukkumaan. Mä en käytännössä elänyt hetkeäkään ajattelematta mun sairautta, sitä kuinka se on pilannut mun elämän tai kuinka se tulee estämään mun elämän, sen elämän, mitä mä haluaisin itselleni. Silloin oli onneksi asioita, jotka auttoi mua jatkamaan, vaikka mä ajattelin, että mulla ei olisi onnellista tulevaisuutta, että mä en voisi elää itteni takia, niin mä löysin mun työn kautta, sopimuspalokunnan kautta syyn jatkaa eteenpäin se, että ehkä musta voisi olla silti hyötyä jollekin toiselle, ehkä mä voisin auttaa vielä jotakuta toista, vaikka mä itteni takia enää eläiskään.
Ja sen avulla mä pystyin jatkamaan, mutta lopulta mä tulin siihen pisteeseen, että mitään ei ollut enää tehtävissä. Mä ajattelin, että mä en kestä enää näitä ajatuksia, näitä asioita. Mutta silloin, kun mä olin siinä syvimmässä pisteessä elämässäni, kun mä ajattelin, että mulla ei olisi enää mitään järkeä jatkaa elämistä, niin mä silti mietin, että mä yhtä hyvin voisin kohdata sen kaiken, mitä mä oon piilotellut itseltäni, sillä mulla ei ollut enää mitään menetettävää. Mä yhtä hyvin voisin myöntää ne kaikki mun tunteet, sen vihan, kateuden, katkeruuden, kohdata ne kaikki asiat ja ottaa kaiken mahdollisen avun vastaan, sillä ei mulla elämässä enää ollut yksinkertaisesti mitään muuta. Ja silloin mä sen tein. Mä olin hyvin masentunut. En nähnyt itselläni tulevaisuutta, saatika onnellista sellaista. Mutta pikkuhiljaa ottamalla kaiken avun vastaan, mä pystyin alkaa käsittelemään niitä asioita, mitä mä olin aiemmin piilotellut itseltäni. Mä pystyin alkaa puhumaan niistä mun asioista avoimemmin. Pystyin kohtaamaan niitä asioita, mitä mä olin käynyt läpi, myöntämään ne tunteet. Ja silloin mä myös ensimmäistä kertaa eläissäni sain vertaistukea. Ja se oli niin outo tunne, kun ekaa kertaa elämässä oli joku, joka ymmärsi ne asiat, mistä mä puhuin. Mä muistan, kun mä olin ensimmäinen tällainen vertaistukikohtaaminen, oli kokemusasiantuntijan kanssa, eli meidän hyvinvointialueen kouluttaman henkilön, jolla oli oma sairauskokemus. Ja tämä henkilö, kenen kanssa mä puhuin, niin hänellä ei edes ollut suolistosairaus. Hänellä oli Hortonin tauti, joka tunnetaan itsemurhapäänsärkynä. Mutta meidän sairauksien eroista huolimatta ne kokemukset kivusta, pelosta, väsymyksestä, siitä, että sairaus tulee kulkemaan sun koko elämän, siitä ei pääse eroon, niin oli niin paljon yhtymäkohtia, mitkä hän ymmärsi, ajatuksia, asioita, tunteita, mitkä hän ymmärsi, että jo ensimmäisellä kerralla, kun mä hänet tapasin, niin mä ajattelin, että edes mun äiti, joka siinä kohtaa 10 vuotta oli kulkenut mun rinnalla, ei pystynyt ymmärtämään mua yhtä hyvin kuin tämä henkilö, kenet mä vasta kohtasin. Silloin mä olin myös toisen kerran elämässäni pidentänyt mun opintoja. Tämä kaikki totta kai vaati multa paljon energiaa, paljon panostusta. Se, että mä laitoin mielenterveyteni ensimmäiseksi, oman hyvinvointini ensimmäiseksi, niin mä laitoin kaiken muun elämässä sivuun. Työn, koulun, kaverit, harrastukset, jotta mä pystyin ottamaan takaisin vaan niitä asioita, jotka oikeasti teki mut onnelliseksi. Se oli iso projekti toteuttaa se kaikki, mutta mä ymmärsin, että mun on pakko rakentaa mun elämä uudestaan, jotta mä saisin siitä sellaisen elämän, joka tekisi mut onnelliseksi. Ja onneksi pomo, kouluopettajat, kaikki tuki mua se, että mä tunsin saavani sen tuen muilta ihmisiltä. Ja en mä todellakaan olisi pystynyt selviämään näistä asioista, jos mulla ei olisi ollut ympärillä niitä ihmisiä, ketkä olisi tukenut mua, ketkä olisi uskonut muhun. Mutta kaikki tämä onnistui. Pystyin ottamaan työstä vapaata. Koululta sanottiin, että hoida itsesi kuntoon hyvässä mielessä. Ymmärrettiin se, että me jouduin pidentämään mun opintoja. Ja pikkuhiljaa mä paransin mun vointia. Tämä mun elämän syvin piste oli 2021 keväällä. Ja vuosi siitä eteenpäin mä olin jo suhteellisen hyvässä jamassa. Sillä mä olin niin voimakkaasti keskittynyt siihen omaan hyvinvointiin. Mä olin käsitellyt niitä asioita, niin kuin mä sanoin, mä tiesin, että se mun sairaus oli se mun masennuksen syy, niiden mun huonojen tunteiden syy, minkä takia mun mieli oli niin huonossa tilassa. Joten mä tiesin, että jos mä haluan päästä mun masennuksesta eroon,
niin ne on ne asiat, mihin mun pitää keskittyä. Ja sitä mä todellakin tein. Sitä kautta, kun mä aloin käsittelemään niitä asioita, otin kaiken avun vastaan. Mä myös Kelan kuntoutuskurssin kautta päädyin lopulta meidän yhdistyksen hommiin. Kun siellä kuuli, että nuorisotiimissä olisi paikka auki ja ilman mitään kokemusta päätin sinne hakea ja tässä sitä nyt ollaan vielä vuosienkin päästä. Mutta se ensimmäisen vuoden ajan mä tein hyvin paljon töitä oman hyvinvointini eteen. Ja lopulta pystyin palaamaan kouluun, pystyin palaamaan töihin, pystyin palaamaan mun omaan elämään. Ja silloin mä oikeasti tunsin, että ehkä mulla on tulevaisuus. Ehkä on jotain, mikä vielä tekisi mut onnelliseksi. Siinä kohtaa mä tietenkin pystyin jo nauramaan, pystyin tuntemaan onnellisuutta, mutta en mä silti uskaltanut täysin luottaa siihen, että mulla olisi hyvä tulevaisuus. Se olisi pelko siitä, mitä jos sairaus viekin kaiken, niin kuin mä ajattelin, että se oli jo ennen vienyt. Mutta mä jatkoin eteenpäin ja koko ajan mulla meni paremmin ja paremmin. Ja 2 vuotta siitä, kun mä olin siinä elämäni syvimmässä pisteessä, niin mä muistan, kun mä kotona kävelin vessaan, katsoin itseäni peilistä ja totesin, että perhana, mähän oon onnellinen. Se oli jotain, mitä mä en ikinä olisi voinut kuvitella. Sitä, että mulla olisi tulevaisuus, saatika onnellinen sellainen. Mutta siinä mä olin. Ja nyt tuosta hetkestä, kun on kulunut vielä 2 vuotta eteenpäin, niin tunnen olevani elämäni huipulla. Ja se on niin hullua ajatella niitä fiiliksiä, niitä tunteita silloin mun huonoimpana hetkenä. Näin jälkikäteen katsottuna mä oon tajunnut, että myös silloin mulla oli paljon asioita, jotka teki mun elämästä hyvää, jotka mulla oli elämässä hyvin. Mulla oli kavereita, mulla oli ihana perhe, työ, koulu, kaikki. Mulla oli paljon asioita, jotka teki mut onnelliseksi, mutta kaikki se, mitä mä olin kokenut, lapsena kokenut, nuorena kokenut, niin ne oli vaan liian synkkiä asioita ja ne peitti kaiken sen hyvän alleensa. Ja se on niin hullua ajatella, että 10 vuotta siinä kesti ennen kuin mä oikeasti pystyin hyväksymään mun sairauden, käsittelemään ne asiat ja hyväksymään se, että sairaus tulee olemaan osa mua mun koko elämän. Mutta en mä usko, että se oli yhtään liian myöhäistä, vaan siinä kohtaa oli mun hetki, oli se oikea aika mulle käydä ne asiat läpi, käsitellä ne asiat. Ja vaikka mulla meni 10 vuotta, totta kai mä toivon, että teillä muilla ei kestä niin kauaa. Onhan se pitkä aika odottaa hyväksyä sairaus, vaikka ajattelisi, että joka päivä sen kanssa elää, mutta ei se ole niin itsestäänselvyys. Ja totta kai siellä on paljon rankkoja asioita taustalla, jotka mut lopulta ajoi siihen pisteeseen, tai jotka aiheutti sen, että siinä kesti niin kauan hyväksyä se sairaus. Mutta vaikka mä toivon, että teillä siinä ei menisi yhtään tai yhtä kauaa, niin ei siitä silti pidä olla itsellään vihainen tai syyttää itseään, että käy läpi tällaisia samanlaisia tunteita, ajatuksia, että ne asiat on vaikeita käsitellä, vaan ennemmin se ymmärrys itseä kohtaan. Sillä niin monesti munkin taipaleen aikana on sellaisia hetkiä ollut, että se, keltä mä olisin eniten kaivannut hyväksyntää, eniten kaivannut ymmärrystä, oli minä itse. Se, kun mä lapsena olen syyttänyt itseäni, kun mä en ole päässyt kouluun, vaikka asiat on ollut hyvin, vaikka ei ollut kipuja tai vessassa ramppailuja, kun todellisuudessa on ollut sitä pelkoa, mitä jos ne kivut iskee, mitä jos se vessan tarve iskee. Sitä, kun mä oon miettinyt, että mä pidennän mun opintoja yläasteella, mä jään muista jälkeen, onko mä yhtä hyvä kuin muut, tai mä myönnän sen, että mä en ole niin kuin muut, niin se, että se on okei. Onneksi mä silloin sen tajusinkin, että se on järkevä päätös, mutta niin monessa kohtaa se on itsellä tullut, että pitäisi pystyä parempaan, pitäisi pystyä siihen kuin muut,
pitäisi olla jotain muuta kuin mitä mä oon. Mutta todellisuudessa se kaikki, mitä mä oon käynyt läpi, mitä on tullut kohdattua, niin ei ne mitään helppoja asioita ollut. Ja loppujen lopuksi mä oon kuitenkin päätynyt tähän pisteeseen, että mä oon onnellinen, mä oon pystynyt hyväksymään ne asiat, mä oon pystynyt käymään ne asiat läpi. Ja mä todella toivon sitä myös kaikille, jotka näiden sairauksien kanssa taistelee. Sillä ei nämä ole helppoja asioita, vaikka nämä fyysisiä sairauksia onkin, oireet on fyysisiä, niin paljon mieli, psyykkinen puoli ja myös sosiaalinen puoli on siinä mukana. Ei niitä voi erottaa toisistaan sitä, että koska sairaus on suolistossa, niin se ei myös vaikuttaisi mieleen, se ei myös vaikuttaisi elämään, vaan ehkäpä jopa ne suurimmat vaikutukset on tullut sieltä elämän kautta, niistä muista osa-alueista. Ja koska niitä ei aina ymmärrä, niin kuin en mäkään silloin ymmärtänyt, vasta siinä kohtaa, kun mä pysähdyin ja oikeasti mietin sitä, mitä kaikkia on tullut läpi, kun mä uskalsin ottaa ne asiat esiin, ne tunteet esiin, niin mä pystyin ne käsittelemään. Mutta mä oon onnellinen, että mä tein niin. Ja samoin kuin mä viimeksi sanoin mun lapsuustarinassa, vaikka nämä on ollut ikäviä asioita, vaikka on ollut paljon pahoja asioita, mitä on tullut käytyä läpi, niin on ne myös kasvattanut. Tämä tunteiden ymmärrys, mikä mulla nykyisin on, kuinka paljon mä oon joutunut käsittelemään omia tunteita, kuinka paljon se on mua kasvattanut, kuinka kiitollinen mä siitä oon, että mulla nykyisin on se taito puhua mun tunteista, ymmärtää mun tunteita ja kuinka mä pystyn käyttämään sitä hyväksi olemalla parempi ihminen muille, ymmärtämällä muita enemmän, niin en mä usko, että mulla olisi sitä taitoa ilman mun sairautta. Ja kuinka monella muulla tavalla tämä sairaus on mua muokannut. Se, että mä ajattelen, ettei mulla voisi olla tulevaisuutta mun sairauden takia, kun todellisuudessa nykyisin se elämä, mikä mut tekee onnelliseksi, se on paljolti mun sairauden ansiota. En mä olisi näissä yhdistyshommissa, jos mulla ei olisi mun sairautta. En mä olisi välttämättä palokunnassa, jos mulla ei olisi mun sairautta. En mä välttämättä tekisi meidän hyvinvointialueella nykyisin kokemusasiantuntijan hommia, jos mulla ei olisi tätä sairautta. Tai no, montaakaan niistä mä en pystyisi mitenkään tekemään, jos mulla ei olisi tätä sairautta. Ne asiat, mitkä nykyisin tekee mut onnelliseksi, niin niistä mä saan silti tietyllä tavalla kiittää myös sitä elämää, minkä mä oon käynyt läpi. Ja niin kuin mä viimeksikin totesin, niin jos mä saisin mun sairauden nyt ottaa pois, totta kai mä sen tekisin. Mutta jos multa kysyttäisiin, muuttaisinko mä mitään mun menneessä, niin mä en todellakaan tiedä. Mä oon onnellinen nyt ja se on ainoa asia, jolla on väliä. Siinä oli mun mietteet mielenterveydestä ja vähän omasta polusta. Kiitos kun kuuntelit.